Kokoomus oli hyvin tarkkaan ajoittanut Kai Turusen siirron. Kysymys on, että juuri nyt tällä hetkellä tulee hallituksen käsittelyyn ja sitä kautta eduskuntaan myös tärkeät työelämän uudistamisasiat. Kokoomus on ajanut koko historiansa ajan työehtosopimuksen yleissitovuuden purkamista, joka on niin kuin todellinen turva työntekijöille ja myös yrityksille. Kai Turunen ajoi tätä samaa asiaa perussuomalaisten sisällä. Se aina täällä torpattiin, koska perussuomalaisten lähtökohta on aivan yksiselitteisen selvästi se, että työehtosopimuksen yleissitovuus on murtumaton. Nyt kokoomus yhdessä muun hallituspuolueiden kanssa käyttää Turusta tässä eräänlaisena uutena keppihevosena, jotta työehtosopimuksen yleissitovuus voidaan purkaa. Tämä on asia, josta perussuomalaiset tulee nostamaan ison metelin ja uskon, että perussuomalaiset yhdessä ammattiyhdistysliikkeen kanssa pystyy estämään yleissitovuuden murtamisen. Toinen tärkeä asia on tällä hetkellä energiapoliittiset kysymykset. Kai Turunen talousvaliokunnan puheenjohtajana, hänellä on ratkaiseva rooli, kun tuulivoiman syöttötariffien jatkoa käsitellään. Ja hän kääntää tässä takkinsa ja tulee mitä todennäköisemmin hyväksymään ja lähtemään siitä, että tuulivoiman syöttötariffit saavat jatkon, joka merkitsee useiden satojen miljoonien lisälaskua vuodessa, jolla määrällä sitten leikataan taas sosiaaliturvaa. Ja sehän ei kokoomusta ole koskaan kiinnostanut kansalaisten ja köyhemmän kansan asia, ja Turunen on nyt sitten omien joukossa tältäkin osin. Ja kolmantena asiana on kivihiilen täyskielto. Kivihiilen täyskieltohan merkitsee tämä pakkolaki, että Helsingissä ja monilla muilla noin 100 paikkakunnalla, jotka ovat niin sanottuja kivihiilipaikkakuntia, asumisen kustannukset nousevat. No, se taas ei ole paljoa kiinnostanut Westendissä asuvia kokoomuslaisia. Siniset tulevat julmistelemaan muutaman päivän tästä siirrosta ja syyttävät kokoomusta jos mihinkin suuntaan, mutta hallitus tulee pysymään kasassa, siitä ei ole hetkenkään epäilystä. Itse asiassahan tämä sopii valtaosalle sinisten eduskuntaryhmää, koska Kai Turunen toimii tässä nyt sitten portsarina, eli oven avaajana kokoomuksen riveihin, koska suurin osa sinisistä tulee todennäköisesti sinne siirtymään.